kovin ja liikennettä. Toinen työviikko on takana ja niin, tänään lauantai. Ai, aurinko paistaa. Siitä vesisateesta, niin mun mielestä tää voisi olla niinku liittyä aika hyvin tähän. Tämmönen vesimittari, joka mulla on tossa hukkamaalla. Tässä oli noin 35 milliä oli vettä. Mä tyhjensin sen äsken. Siinä taitaa olla useampien päivien kyllä vesimäärä. Tuossa kevarissa oli
musta niinku, että mä voin jatkaa tota. Mä olen tehnyt silleen pari minuuttia rökyttelyä ja pari minuuttia kävelyä. Mä olen semmoista jatkanut sitten. Niin. On ainakin niinku huomannut, että on helpompi ottaa se juoksuaskel. Tai jalka-askel. Kujan aluksi.
kellossa könynyt. Puovinen. Tiedä mistä on ostanut. Pystyt tekemään. Vaatii koko kehon alkuun.
Täytyy saada kaikki tavarat pois täältä.